Tapiola Moikka kaikille, mun nimi on Tero, mä soitan Tapiola Sinfoniettassa, eli Espoon kaupungin orkesterissa. Ja mä ajattelin tänään kertoa teille, mikä on orkesteri ja mistä orkesteri koostuu. Meillä täällä Tapiola Sinfoniettassa on 11 erilaista soitinta, 4 erilaista jousisoitinryhmää, 4 erilaista puupuhalinryhmää, 2 erilaista vaskisoitinryhmää ja 1 lyömäsoittajan reppana. Ja tänään täältä kulttuurikeskuksesta löytyy varmasti joka soittimen edustaja harjoittelemasta, joten lähdetään tutustumaan orkesteriin. Tulkaa mukaan. Okei, hei, nyt saavuttiin tämmöisen oven taakse, minkä takana kuuluu harjoitteleva meidän oboisti Maria. Meillä on täällä Tapiola Sinfoniettassa 2 oboistia, Anni ja Maria. Mutta tänään tänne talolle on tullut treenaamaan Maria. Joten mennään katsoa mitä Maria soittaa. Maria, hoi! No hei! No hei! Tultiin vähän kuuntelemaan sun obojen soittoa. Saataisko kuulla jotain? No, barokkihenkistä musiikkia. Saatte kuulla Bachin sonaatista Sisilian osan. Oi, oi. Tai osan siitä. Meillä on orkesterissa 2 huilua ja tuolta kuuluu tällä hetkellä, kun Helja treenailee tuolla tekniikan varastossa. Tulkaa perässä. No niin, seuraavaksi tavataan meidän soolosellisti Riitta, joka on treenaamassa täällä meidän kulttuurikeskuksen ylälämpiössä. Ehkä kurjin paikkaa harjoitella näkymien puolesta. Mä käydään kurkkaamassa. Jos orkesteri olisi jääkiekko- tai fudisjoukkue, niin meidän fakultisti Jaakko olisi sen kapteeni. Se tarkoittaa sitä, että Jaakko aika paljon ohjaa tätä meidän laivaa taiteellisesti oikeaan suuntaan. Ja hei, kuunnellaan, miltä fakultti kuulostaa. Jaakko näyttää meille jonkun tiukan, kauniin, mitä vaan. Mitä tulee äsken mieleen? Tapiola Sinfoniettan ja ehkä koko maailman nopein klarinetisti, orkesterimaailman Usain Bolt, professori Harri Mäki, olkaa hyvä. Tapiola Sinfoniettassa on 5 alttoviulun soittajaa. Ja nyt meille Pasi on luvannut soittaa. Se löytyy täältä meidän miesten pukuhuoneesta, löytyy Kauppisen Pasi. Pasi soittaa meille vähän alttoviulua. Mennään kattoon tänne. Eli Pasi soittaa meille jotain erittäin kaunista alttoviululla, luonteenomaista.
Vaskisoittimia meidän orkesterissa on kaksi erilaista, yhteensä 4 soittajaa, mutta 2 eri tyyppistä soitinta. Toinen niistä on trumpetti. Tässä mun vieressä seisoo meidän toinen trumpetisteista Janne Ovaskainen. Janne kuuluu ehdottomasti Länsipakilan 50 parhaan trumpetistin joukkoon. Rovaniemen kasvatti, Kiekko Kaukaloinen Kauhu soittaa teille nyt pätkän Star Warsia. Olkaa hyvä. Seuraavaksi minä katson meidän kontrabassisti Panua. Panu soittaa siis isoa viulua, todella hankalaa kantaa ja siirtää paikasta toiseen. Ei mikään metroystävällinen, bussiystävällinen soitin, mutta konserttiystävällinen soitin ennen kaikkea. Etitään Panu. Vahvasti epäilen, että Panu on siirtynyt kesämökkeilemään tänne tai no niin. Panu, viitsisitkö tulla? Meillä oli tätä... Terve. Meillä on tätä videon tekemistä, niin olisi oikein hauskaa, jos sä ryhtyisit vaikka toimeen tässä. Joo, näin oli puhe. Sori, mä olin tuolla vähän halkohommissa. Ei se mitään, mutta nyt voit esitellä soitinta monelta eri kantilta, Panu. Kyllä, joo. Ja siis otetaan tässä soitinten kuninkaasta kontrabassusta vaikka tämmönen kolme tärkeää aspektia. Eli näkökulmaa, ja ensimmäinen on se, että kontrabasso on rennon rytmikäs. Ja kontrabasso on tummien tunteiden tulkki. Ja dramaattinen diiva. Tapiola Sinfoniettassa on yksi soitinryhmä, missä on vain yksi edustaja, ja se on meidän lyömäsoittimet. Tässä mun vieressä on Antti Rislakki, orkesterin absoluuttinen rytmikone, joka osaa soittaa ainakin 50 instrumenttia tässä orkesterissa. Mies, jota ilman me ei pärjättäisi ikinä. Anna taas mennä, Antti, vähän. Viulu. Viuluja meidän orkesterissa on kaikista eniten, yhteensä 16 kappaletta. Ja niistä 9 kuuluu semmoisen ryhmään kuin ykkösviulu, ja sitten 7 kuuluu ryhmään nimeltä kakkosviulu. Ja tuolla tällä hetkellä treenailee, tämän oven takana treenailee Päivi, joka on kakkosviulun äänenjohtaja, pomo, eli boss, eli kapteeni, eli toimitusjohtaja, mitä ikinä leijonaemo omalle ryhmälleen. Mennään kattoon. Ihana Päivi, moi, täältä tullaan. Tehdään nettivideoa. Kiva juttu. Soitaks meille jotain? Soitan. Moi. Hauska nähdä. Soita meille jotain. Okei. Okay.
Vaskisoittimista on esittelemättä vielä meidän orkesterista Käyrätorvi. Eli tämän oven takana meidän vaskisoittajien huoneessa odottaa hyvä ystäväni, rakas kollegani Tero. Mennään kattoon. Hei, tervetuloa. Kiva, kun pääsitte tänne tulemaan. Eli seuraavaksi Käyrätorvi. Taitaa olla tuota soitin, mitä ei ole vielä esitelty. Mä soitan teille semmoisen Joseph Mozartin 42. sinfoniasta semmoisen ihanan kauan kadoksissa olleen teeman. Se menee näin. Eli nyt olette tavannut kaikki orkesterin soittimet, mitkä kuuluu Tapiola Sinfonietta kokoonpanoon. Mä ajattelin tässä lopuksi vielä esitellä teille toisella tavalla, mikä on orkesteri ja miten se muodostuu ja mitä siihen tarvitaan. Joten mä teen teille semmoisen terveysjuoman, semmoisen smoothin. Ja se olkoon meidän orkesteri tänään, jos tää jää teille mieleen, niin hyvä näin. Elikkä meillä oli tänään soittimia, meillä oli muun muassa mukana viulu. Olkoon nämä viulut ja Päivi on tässä. Ne on näitä mansikoita, mitä mä laitan tänne. Eli Päivi oli meidän mansikka. Näin. Sitten meillä oli sello. Riitta soitti sello. Riitta voisi olla nämä mustikat täällä, näin. Sitten meillä oli Kauppisen Pasi, oli alttoviulun soittaja. Pasi, olkoon toi banaani tuossa noin, vähän lisää Pasia. Näin. Ja meillä puuttuu vielä jousisoittimista kontrabasso, eli Panu Pärssinen. Vadelmamies. Panu, olkoon vadelmat, jotka menee tänne näin. Hyvä. Sitten mennään vaikka lyömäsoittaja Antti Rislakkiin. Tää lehtikaali, kuvastakoon Anttia. Otetaan siitä pieniä paloja tällä tavalla, laitetaan vähän pienemmäksi vielä näin. Mennään sitten puupuhaltimiin. Täältä otetaan tämmösiä aika muroja. Otetaan muroja, ne edustaa vaikka toi Harri Mäki klarinetti. Ja meidän klarinetit on näitä muroja. Näin. Hetkinen, meillä on täällä Sitruuna Melissaa. Heliä, joka soitti huilua, on meidän Sitruuna Melissa. Pistetään Heliä ja huilut sekaisin tähän keitokseen näin. Sitten basilikana toimii Jaakko Luoma, meidän fagotisti, ja nämä edustaa meidän fagotisteinaan basilikan palaset täällä näin. Ja oboe meille kävi soittamassa Marja. Avataan täältä tämmöinen mustikkakeitto. Eli tässä on meidän oboisti, tuo tähän oman värinsä tähän meidän orkesteri kuvio tällä tavalla. Ja sitten pari kappaletta vaskisoittimia. Trumpetisti tuo tähän meidän terveysjuomaan niin kuin oman lisänsä. Laitetaan se tässä, meidän trumpetistit menee näin. Kauniisti valuu sinne niin kuin vähän tänne töihinkin paikan päälle. Näin. Omenamehu. Se olkoon meidän käyrätorvistit. Tässä on meidän käyrätorve tähän samaan orkesteri palettiin. Laitapa tolla tavalla, noin, olisikohan sitä tarpeeksi. Eli siinä on kaikki meidän orkesterin soittimet. Ja sitten niille tapahtuu sillä tavalla, että meille tulee kapellimestari paikalle. Tämä sauvasekoitin on meidän kapellimestari, jotka eri viikkoina eri kapellimestarit tulevat tänne paikan päälle ja sotkevat niin hyvässä kuin pahassakin meidän orkesterista tämmöisen oman keitoksen, ja se tapahtuu tällä tavalla. Elikkä tällä tavalla. Tämmönen sotku muodostui noista kaikista raaka-aineista. Eli siellä oli kaikki orkesterin soittimet. Sitten otetaan se tämmöiseen lasiin, kipataan näin. Se on muuten kauniin värinen. Ja se on terveellistä niin sielulle kuin ruumiillekin. Ai ai. Tervetuloa konsertteihin.